Mikä on korutaide? Oikeastaan tämä kysymys vastaa jo itseensä, sillä korutaide on kysymys. Se on niin moninaista, että sitä on aika vaikea määritellä. Mitä on korutaide? Tai oikeasti voi kysyä, että mitä on taide, jonka etuliitteenä on koru. Mä voisin siteerata Helena Cederholmin teosta Tämäkö taidetta? Ja lukea täältä pienen pätkän, kun hän puhuu nykytaiteesta. Melkein mikä tahansa voi olla taidetta. Kysymys, mitä on taide, on menettänyt merkitystään. Ei ehkä ole kiinnostavaa tietää, mitä taide on, vaan kiinnostavampaa, miten taiteet vaikuttavat, mitä tekemistä taiteilla on itse kunkin elämässä ja millaisia kokemuksia, elämyksiä ja ajatuksia taiteet voivat antaa. Nämä elämykset saattavat näyttäytyä kuin lasinpalaset kaleidoskoopissa, pirstoutuneina, rahisevina, epätarkkoina. Pienikin liikahdus saa kuvan hajoamaan ja muodostuu uusi kuva. Eli korutaide nykymuodossa on niin moninaista, että sen määritteleminen ei ole oikeastaan mahdollistakaan ja eikä varmaankaan kovinkaan kiinnostavaa. Korutaide on taidemuoto, jossa koru on se väline, jolla pelataan. Samoin kuin valokuvataiteessa se on valokuva, veistotaiteessa on veistos. Korutaiteessa se on koru. Se, mikä sitten erottaa tai tekee erityisen korutaiteesta, on se, että se on aina suhteessa siihen käyttäjään tai oletettuun käyttäjään. Eli tavallaan kun joku pukee sen korun päälle, niin se on tavallaan osa sitä teosta tai käy niin kuin vuoropuhelua sen teoksen kanssa, että mitä ei millään muilla tai harvemmin niin kuin muissa kuvataiteen alueella tapahtuu. Korutaide, siinä on se pieni koru etuliite. Se on hauskaa ja merkityksellistä. Koruihin liitetään tosi paljon merkityksiä. Se korun tekijä liittää niitä merkityksiä kuin myös se korun kantaja. Ja se on myös korutaiteen vahvuus, että niillä on oma elämä sen jälkeenkin, kun taiteilija on tehnyt ne. Ja se korun käyttäjä lisää siihen tarinaan oman näkökulmansa. Ja jos ne korut elää tarpeeksi pitkään, niin niillä on aina uusia käyttäjiä, uusia isäntiä niin sanotusti, jotka tuo aina uuden lisän siihen tarinaan. Koru voi olla ihan mitä vaan. Koru voi olla tehty ihan mistä vaan materiaalista. Se voi olla minkä kokoinen tahansa. Sillä täytyy olla aina joku yhteys kehoon. Korutaiteen avulla voidaan sanoa suuria asioita pienessä muodossa. Niinkin pieni asia kuin koru, niin siihen sisältyy hirveästi symboliikkaa ja suuria tunteita, kun ajatellaan, että mitä koru sitten voi merkitä yksittäiselle ihmiselle. Ehkä läheisimmin korutaide on joku sellainen esine, mitä sä kannat mukana. Oli se sitten se mukana kantaminen vain hetkellistä. Esimerkiksi, että sulla on vaikka tahra paidan rinnuksilla, niin sitäkin voi tietyllä tavalla pitää koruna. Tai sitten onko se jotain pysyvämpää, niin kuin esimerkiksi vihkisormus, jota sä kannat tai saatat kantaa läpi elämän. Merkittävää korussa on myöskin sen mittakaava, tai erityistä on sen mittakaava. Ja se, että sillä on suhde kehoon. Koru on intiimi. Sitä kannetaan mukana, se saa yleisöjä sellaisissa paikoissa, missä esimerkiksi maalaus ei saa. Se kohtaa näkijänsä ja kokijansa kaduilla, paikoissa, jossa se voi yllättää myöskin ihmisen.
tärkeintä minun mielestäni on se yhteys kehoon. Mittakaava. Joku on sanonut, että myöskin arkkitehtuuri on korutaidetta, koska sillä on suhteensa kehoon. No ihan mitä vaan. Kannettavaa ilmaisua se voi olla. Mutta ei sitä välttämättä tarvitse kantaa. Et se voi olla myös jotakin, joka liittyy jollakin tavalla kehoon. Niin, koru voi olla ihan mitä vaan.